se menee ohi niinku siis siitä, että kyllä meillä on paljon käynyt niinku juoksutinappuja treenaamassa ja... Mä meinasin just kysyä, että saako tänne tulla. Vähän jännitin vähän, että aletaanko tällä katolla. Joo, ei sillä ole mitään merkitystä. Isoissakin menee ihan omalla paikallaan ja ei se niinku... Hyvä! Kentällä ei saa tulla. Joo, se on hyvä tarkkaan. Mä en kyllä sitä sit, vaikka meillä on uroksia, niin mä en sitä ihan niinku ymmärrä, että kun se voimakasta olla, että sitten voidaan saada. Ainakin niinku pidempään. Siis niinku aloittelevat mä ymmärrän, niinku, että se on aloittelevat koirat, mutta et se niinku, että puhutaan jostain, niinku, että koiran pitää niinku silti osata toimia, vaikka olisi joku juoksuminen astus. Oletko käsi takaisin, kun olet viheltelemään? Se on muun, mutta ei sillä varmaan mitään. Sillä on varmaan jotain asiaa, kun se viheltelee. Ja tyyskyy matkustaa. Ei mitään. Jos se tuota. Joku näyttää. Otaksakin mun vule sisään? Se on jossain. Mä tiedän mitä. Täällä. Täällä se on. Hiljaa. Tonne. Niin. Huuda sen. Se on semmoinen.